niin, hello! Meikäläinen veteli sikkeitä tuolla kamarissa, kun oli käynyt kuljettaja tuomassa paketin. Minä itse asiassa otin tätä kyllä jo eilen, mutta sittenhän minä unohdin koko paketin, kun se ei tullutkaan. Mutta olihan tuo osannut jättää sen siihen. Ne, joko vieskin katsotaan mitä. Katsotaanpa mitä. Niisästä minä olen viimeksi osannut tilata. Tämä paketti ei ole vielä se paketti, ensi paketti vasta. Ai niin, aivan. Te, jotka tunnette minut oikein hyvin, tiedätte, että minähän leivon paljon. Mulla pitää olla kananmunia aina. Mä tilasin tämmösiä kananmunakotteloita. Tähän mahtuu 2, 4, 6, 10 kananmunaa kerralla. Mä ajattelin, että mä laitan, mulla on nyt näitä 2. Toinen tulee sisälle, siis ei jääkaappiin. Ja toinen tulee sitten tuonne jääkaappiin. Jaha. Sitten yksi semmonen yhdennäköinen murheenkryyni on nuo smoothie-pullo. Tämä ehkä hetken näyttää vessaharjalta, mutta ei tää oo. Tää on semmonen millä saa hyvin pestyä ne pullot ja sitten ihan reunakki. Keskiharja ei vaan taivu siihen. Se on saletti. Tulee käyttöön tämäkin. Sitten tilasin tämmösen. Katsotaanpas. Mitä täältä tulee ja miten tätä käytetään, miten tätä ajetaan. Nimittäin ne on aina nämä siiviläruuat vähän tämmösiä. Tai mihin tarvitaan siivilää. Otetaan tämmönen tuplasiivilä. Katsotaanpas, että mä saan auki tämän, kun tää on teipattu kiinni. Noin. Niin. Hetkonen. Elikkä on olemassa 2 siivilää. Mä en tiedä, kun nyt jäin miettiin, että mulla on paljon mihin tää riittää, mitä tarvitsee. Ja sitten on niinku tämä. Mutta sitten mä mietin, että mitäs näin? Näin tehdään. Että on 2 päällekkäin. Kerropa he mulle, auta minua ja sano, että mihin miksi tää on näin. Aika jännä vempi. Mutta joo, tämmönen pikkutilaus oli nyt tämä ja ensi kerralla mulle pitäisi tullakin sit semmoinen, että pääsisin vähän koeajamaan näitä koneita, mitä meillä on. Että mähän on nyt näitä tämmösiä itselle tärkeitä juttuja tilannut. Ja en sillä lailla ole ajatellut vielä niin esittelytarkoituksessa, mutta seuraava paketti saattaisi ollakin jo semmoinen esittelypaketti. Mutta ei mitään muuta kuin käyhän katsoo mitä siellä meidän verkkokaupassa on. Ja te tilaus. Mie lähden katsomaan telekkaria. Minä on vielä vähän pöhkönä päästä, kun tuli nukuttua päikkärit. Miehän en nuku yleensä päikkärit, mutta mä oon vähän kipeä oloinen tänään, että on ollut tosi semmoinen huono olo. Niin sit mä tein tämmösen.